Ai huomenta. Tänään piti ajaa Jokigravel 2024, mutta koska muutokset elämässä on mahdollisia, niin tästä päivästä muotoutuu hieman lyhyempi lenkki. Ja todellinen Jokigravel 24 ajetaan sitten joku päivä tässä myöhemmin. Otetaan aamupalaa aluksi ja jutellaan lisää. Sateita ei pitäisi ainakaan tänään olla tulossa. Erikseen oli luvattu, että tuulee. Se on ollut ehkä vähän nyt myös eilisenkin trendi. Tänään käydään ajamassa ainakin yksi kierros. Näin on sovittu. Tämmöisenä lauantai-aamuna oikeastaan ihan lepposa lähteä ihan yhtä lailla näin helppona ratkaisuna vähän lyhyemmälle rundille ja lähtökohtaisesti ajella vaan se 30 kilsaa plus nämä omat siirtymät, mitä tässä tulee. Elikkä näin laiskurin puheet suomennettuna, niin ihan mukava, kun ei tarvi ajaa niin paljon just tänään. Hoidetaan se iso urakka sitten toisena ajankohtana ja lähdetään tänään vaan pitämään hauskaa. Itsehän on täällä näköjään melko hyvissä ajoin. Kello taitaa olla vasta jotain 20 vaille lähtö. Mutta sehän on hyvä, niinhän sitä pitää erikoiskoeajojen varavastuuhenkilön assistentin ollakin ajoissa. Täällä ei välttämättä vielä muita asianosaisia taida paljon olla. Ja hyvää huomenta, täällä järjestäydytään. Mä en näe tästä nyt edes kelloa, mitähän se on, varmaan jotain 10 vaille. Meillä on tämmönen pieni hassuhauska remmi tässä kokoontuneena ja tuli puheeksi tuo reitti. Mainitsinkin, että käytiin se itse mestari Tapio Teen kanssa ajelemassa tuossa jo kertaalleen läpi, mitä siitä on pari viikkoa aikaa. Ja verrattuna vuoden takaiseen, mikä oli 20 kilsaa pitkä reitti, niin se oli semmonen helppo ja selkeä, että sitä kun rullailtiin koko päivän, niin se tuli kyllä tutuksi siinä, mutta nyt kun on kyseessä 30-kilsainen reitti, niin täytyy sanoa, siinä oli sen verran paljon enemmän kaikennäköistä mutkaa matkassa ja mitä siinä sivutaan keskuspuistoakin, niin aivan mahdottomia käännöksiä muistaa kaikkia. Että kyllä tänne nyt tarvitaan se, oliko se nyt sitten Arto, jolla on tuo Karmini matkassa, että pysytään ehkä sitten reitillä ja jos eksytään, niin katsotaan kompassia. Hyvää huomenta. Täällä elektroniikkapelit huutelee. Armin soittaa, että hyvää lasetusta. 20 kilometrin lämpö. Kyllä se oli, ei vasta ajassa ollut äsken. Onko meillä reitti täällä? Lasketaan. Laskee uudelleen. Joo, Otso, terve. Kiva nähdä. Hauska tavata kasvatusten. YouTubesta tuttu. Kyllä. Näillä reissuilla seikkailut erikseen. Ajattelin, että sä varmaan jotain kuvaat, niin saadaan dokumentaatiota tästä sitten reittimestarille. Kyllä. Tämä on siis tänään erikoiskoeajo nimeltään. Tänään ei voida puhua valitettavasti vielä Jokigravelista, mutta reitti on sama. Ratkaistaan lähtöjärjestys tällä reissulla. Jaa, mulla takarenkaa tubelleessa tommonen vuotavaa mallia, kun just pistin 4 kiloa tässä pakettiautolla, kun mä lähdin tähän ja nyt se harmanäytö tuli hieman pehmeytynyt. Mä oletan, että se tossa niinku pyöryessä pitää, että se niinku parkissa. Joo, siis kyllä se liikkeessä paremmin.
No niin, hyvät ystävät, kello on 9. Jokigravel 2024 tapainen erikoiskoeajo Ekassa bussissa. saa alkaa. Vähän takaisin se kyyti. Kolme tuntia tää oli. 31. Joo, oli se vähän yli. Niin mulla tulee semmonen vajaa 8 tuntia siitä. On vähän semmoinen haave, että olisin tapaisen päivä itsellä. Katsotaan. Jätän 8. Ja varovasti sitten yli. Kampista. Tälle siitä pois. Tässä on ympäri. Toiseen suuntaan tää on niin jyrkkä tää mäki, että tohon mutkaan melkein pelottaa vetää ilman jarruja. Joo, tää oli mikä totesin jo testilenkillä aikaisemmin, että se on jyrkkä, mutta lyhyt. Joo. Et sikäli tosi Ei tää sinällään helppo ja miellyttävämpikin näinpä, että vaikka se on ylämäki, niin se on kerralla On sutastu. asfalttia, niin ei tarvinnut keveintä välitystä. Joo. Kaverilla se olisi haastava. Joo. Mut siellä siellä keskuspuistoa vai mitä Pakilaa, mihin se nyt, jos sijoittuu se yksi Joo. pitempi mäki, niin se on kyllä semmonen killeri, että siinä varmaan muutamat talutukset saattaa sitten tulla pitkinä päivinä tai silloin varsinaisena ajopäivänä. Otetaan vaan pumppaustauko. voitte huilata, niin mä pomppaan sillä aikaa. Kyllä me pinnalla pysytään. Siinähän on hyvä vapaa. Siinähän tuli jo ensimmäiset 4 pisaraakin. Joo. Vähän herkkuu. Ei pitäisi hirveästi sataa, mutta tää tuuli on melkoinen. Välillä saattaa. Aika lämmin on. Mietin tuossa kanssa heti liikkeelle lähtiessä, että niin se kylmyys kohtaa. Pääsee vaan liikkumaan. Nyt ollaan täällä lapsuuteni ja nuoruuteni lenkkimaassa. Eli nämä on sulle sitten tuttuja joka mutka. Näitä on tullut. Hyvä. Nimittäin tämä oli se vaihe, missä mulla viimeistään olisi loppunut työmuisti kesken, että vasen oikein, vasen oikein. Ja mä siis silloin kun viime syksynä tuli käytyy kuvailemassa täällä, niin semmonen mä oon muuttunut niin paljon silleen niin 25 vuodessa, että Joo. ei ole ihan kaikki samalla tavalla. Ikään kuin väylät on paikoillaan, mutta Kyllä. sitten on tullut kaikkea muuta.
melko lyhythän se oli tämäkin. Polkeen ja rupee keula pomppii tossa. Ei se jarru laahaa, kun se menee polkeen. Niin. Se riippuu vaan liikkeelle lähteä. Aha. Meikäläisen. Kyllä. Lähdetään Paloheinää vai? Tää on Länsi-Pasila. Raja menee siis tästä. Tuosta Korkutta aina tulin. Tässä oli noin ollensa. Kyllä. Tässä oli kiekkakenttä, johon talvella aina tehtiin luistinrata. Sulla on todellakin kyllä niinku takapihalta lähtenyt aika kivat polut. No niin just. Että se kiittämään on päästy. Mitä haluaa tavallaan hakemaan kaupungin pohjoisesta. Oi se olisi unelmaa, jos olisi reitillä tolleen omenapuu, mikä tiputtelisi. Se tuntuu olevan vähän niillä, kellä niitä puita on, niin semmonen runsauden pula. No niin, koitas nyt päättää. Oikea reunaa ihan normaalisti. Ei se nopeudessa kyllä fillaria voita. Se ei väsy. Jos joku vaihtaa akun, se lähtee. Tuliko video? Tuli. Tässä tuli takarenkaan pumppaaminen jo sen verran tavaksi, että nyt menee sisurivaihtoon. Kitkakytkimellinen vaihto, jossa kitkakytkin pois päältä. Kohdalla. Kupeleskiekon kanssa se on niinku tärkeää, että se työnnetään siitä tavallaan tosta tonne keskelle, kun se on niinku väliin sitten siellä. Tarvitaan rengat raudalla, mutta aika nätisti näyttää kyllä nyt lähtevän. Jotkut renkaat on paljon hankalampia. Joo, toi niinku suorastaan niinku häkellyttävää. Onko tässä se, kun tää on kato muutaman kerran otettu pois ja vedetty takaisin, Niin, se se vähän venähtänyt? Se löystää. Tämä Oho, on täällä on ihan pohjoinen kääntöpiste. Tätä lähemmäs Keravaa ennen. Eli nyt tosta palataan niinku toista rantaa takaisin. Oliko heti vasen? Joo.
Sitä ei tajua ennen kuin käytiin takaisinpäin. Niinpä. Tässä tuli vielä vähän tämmönen koirapuisto sakkolenkki. Kierros on täynnä. Olisiko se sitten palaute? Puotsikan pihaan ja otetaan semmonen palaute. Palautekierros. Joo. Jeps.